Hei, hyvää päivää ystävät ja toverit. Nyt loppuu mun tupakointi. Mä lähetän Jonelle mun tupakat. Ja yksi kaveri toi tohon perkele sisälle asti nää tornit mulle. Se olisi sataseenkin tyytynyt. Mä lykkäsin sille sitten 20 siitä, että yleensäkin tuo tänne vittu kotiin toimitettuna. Tää on hieno homma. Nää on pussinuuskaa. Joku oli mintun makusta. Se on varmaan toimis jo toi vihreä merkki. Nyt loppu tupakointi. Nuuskaa huule. Ei muuta kuin morjens.